Sinne menee. Ui jumala. Tulipalo. Ai juu. Kato kaatokaa, jos mä menee. Kato. Kato. Oi. Oi. Siellä. Ei saa. Oliko vaan minuutin? Siellä. Ei mennä nyt lähelle. Ollaan tässä. Oi vaan ei lähelle. Mennään lähemmäs. Tuu. Oi vaan. Eikö vaikka maahan joku huono olla? Kato miten hienot lieskat. Kohta oli hulikuttarit. Makkaraa. Voi vaan palasiko makkara varmaan. Ui jumala. Ootko sä ne? Ai, että minullekin kyllä käänti. Noin, hyvä. Näkyy. Ei kun niin, anteeksi, aivan kun siis sä et näe sitä. Hyvä, nyt sä pääset veljen. Oi hienosti. Look at this. Tää on hieno se liikirjäkheitti. Mitäs mennä liitaa tulee ja sitten mennään äkkiä uimaan? Tiedätkö, että jos on todella tulikuumaa niin kuin metallia, sellainen metallisuihku, niin yksi tyyppi, se löi sen käden siitä läpi sille tälleen. Kato, näin. Ja sen kädelle ei tapahtunut mitään. Se pystyy lyömään tälleen näin sen kättä, koska se niinku päinvastoin, koska se on niin kuumaa. Ja lyö nopeasti käden, niin se on niinku sitä jo niin paukku. Voi rauhoituu. Lopettakaa nyt. Tulipalo. Ääni pois. 2 litraa bensiiniä. Mulla on pitempi käsi. Mulla on pitempi käsi. Haha. Sait varmaan paremmat videot kuin minä. Niin, mä vedän koko ajan niinku. Muutenkin parempi ottaa videoita kuin minä. Se. Kamppi. Kato siellä koira. Koira tekee samaa teemu kuin sinä. Mitä? Koira tekee saman teemu kuin sinä. Tää tuntuu jo. Se tuntuu täällä. No. No ainakin se on lisää harjoitusta. Ja se tuolla. Noin. Sellaista täällä pitää näyttää. On niin nopea tää kamera. Arvo äiti. Oiva katso. My name is Sanchina. Mä voisin heittää sut siitä helvettiin. Aatu. Aatu. Oho. Kato Peetu. Peetu. Jaa. Aika. Mitä nyt se on tuolla?
noita kettuja kotosalla, mutta tietysti jos Tässä sitä nyt polttaa, niin se pitää tehdä jotenkin niin kuin hallintaan.